Santeri, matsi ohi, mitkä fiilikset? Tietenkin pettymys, päällimmäinen fiilis, että ei pysty tälläkään kertaa haastaa oikein vastata ja oli tälläkin kertaa vastaan parempi, että vähän nihkeä fiilis jäi, että ei pysty kunnolla haastaa. Tuliko pelin jälkeen tuossa jotain puhetta kundien kanssa? Ei hirveästi, että mennään hotelliin ja puhutaan sitten myöhemmin lisää. Mites tästä jatkuu hommat? No nyt varmaan loppuviikko huiliin ja nyt ollaan ollut paljon peleitä siinä aikaa, niin saadaan hyvin valmistauduttua ensi matchiin ja sitten ollaan tänne virtaan. Kiitos Santeri.